En osaa sillä tavalla niin yllätyksestä sanoa tässä, mutta että pari nimeä sieltä nyt pistää kuitenkin silmään, tämä Salum Fall, joka ilmeisesti vasta tässä enemmän loppukaudesta ollut heillä mukana. Ei ollut esimerkiksi silloin, kun Espa kävi vierailemassa Tampereen Ylätterin vieressä Tammelassa. Hän on nyt tässä loppukaudesta ihan tehoillut, kun katsoo tilastoja. Samaan aikaan, kun joukkue luo tuolla Eetu Rahkolan ja Riku Oraksen johdolla varmasti tuolla omassa ringissään henkeä, niin on tänne joku muutama hullu paikallinen Tampere Unitedin kannattaja jo tuohon meidän viereiseen sektioon saapunut. Roope Kostiainen laittaa ottelun käyntiin. Sampo Ojala pallossa laittaa sen Tuomas Alaselle ja tästä tämä taas lähtee käyntiin. Saari laittaa keskityksen. Rahkolaa siinä etutolpalta haettiin. Rahkola pääsikin oikeastaan toisenkin kerran takavaivalla jatkamaan ja siinä Tamun ja kyllä tuomari tuomitsee pallon olleen maalissa ja minä olen sitä mieltä, että se on Eetu Rahkolan tekemä maali. Mä jotenkin taas näen, että se oli Tuomas Alanen, mutta eikä se tässä selviä, kuka se oli. Että Alanen se nyt voisi sillä tavalla todennäköisesti olla. Hän on aikamoinen haukka tuolla kaverin boksissa. Katsotaan vaan nyt vielä, että aikamoinen sekasorto siellä oli. Ja kyllä se täällä näytti, että auringon takaa, että se kävi se pallo yli sen päältä, tai tuon maaliviivan. Nyt pallon takana ei ole Felipe Sanette, vaan siellä on Matti Saari. Ja Matti Saaren laukaus on aivan loistava! Tampere United 0-2 johtoon. Matti Saari ei edes oikein tuulettele maalia. Sinikaartikin on vieressä vähän hölmistyneenä, että mitä tapahtui. Mutta Matti Saaren vapaa potku menee komeasti muurin yli aina tuonne vasempaan alanurkkaan asti. Tampere United 0-2, 33 minuuttia pelattu. Joonas Niemelä. No joo, oltiin juuri niillä etäisyyksillä, mitkä on niitä Matti Saaren etäisyyksiä. Jossain vaiheessa me varmasti käymme läpi tämän kauden onnistujia, ehkä myös epäonnistujiakin. Niin Werneri Uimonen, nyt pallossa oleva kaveri, on ehdottomasti niitä onnistujia. Riku Oras päästää ihanasti pallon Tero Intalalle, joka tykittää pallon maaliin. 3-0. Nyt nähdään yksi kauden hienoimmista sommitelmistä. Pallo on maalissa kyllä todella komeen hyökkäyksen jälkeen. Ja ne tyhjät tilat, mitä ehkä tässä miesylivoimalla saadaan, nyt on käytetty todella hyvin niin kuin niitä hyödyksiä. Nyt tulee se ansaittu maali, mikä oli nyt tässä ilmassa koko tämän toisen puolen alussa. Ja Werner Uimonen, mistä juuri puhuttiin, niin hän oli erittäin vahvassa roolissa tässäkin maalissa. Nimenomaan juoksutetaan vastustajaa. Tullaan nopeasti, liikutellaan palloa ja tullaan näihin tilanteisiin suoraviivaisesti. Ihanasti pallo pelataan nyt sille boksiin. Werneri Uimonen laittaa oikeaan yläkulmaan! Werneri Uimonen 0-4! Tampere United dominoi Matinkylässä! Tulee hienoja maaleja. Jälleen tästä ristipallosta. Niistä on ollut monta paikkaa tehdä aiemminkin ja niistä ollaan nyt osuutta. Ja nyt on Werneri Uimosen vuoro. Menee niin kyllä, että ansaitsee tämän maali. Hän on ollut ehkä tämän pelin parhaimpia. Ei ole ehkäpä se paras pelaaja, näkyvin pelaaja tuolla. Että on ollut aivan loistavalla pelillä Werner Uimonen ja mikä viimeistely tähän paikkaan. Joo, no, saatiin tuollakin peli ja nyt on taas TPVkin sitten herännyt vielä taistelemaan tässä loppuun. Että Oras, ihanasti seinä sinne Sasuniemiselle. Sasunieminen ehti palloa ja laittaa sieltä jalkojen juuresta pallon maaliin. Peli on 0-5, Sasunieminen ja ensimmäinen maali Tampere Unitedissa Sasuniemiselle. No niin, tässä turhia jostain TPVstä puhutaan, kun loistava läpisyöttö siitä. Sasunieminen loistavasti mukana tässä ja ujuttaa pallon sitten maaliin. Ja hän on tullut todella hyvällä asetella kentälle ja ahkerasti hakenut tilanteita itselle ja luonut muille ja nyt saa palkinnon tästä. Siellä meni Tuomas Lehtet, siinä olisi voinut vähän rohkeampaa syöttää yrittää taakse. Nyt Intala katkaisee, Intala, katsotaan mikä on ratkaisu, se on oma ratkaisu, se on 0-6 ratkaisu, Tero Intala. Puhuttiin, että meneekö rumaksi, niin se meni tällä tavalla rumaksi. Kyllä se meni ja se 6-0 vielä tähän loppukirsikä tälle 30-40-päiselle sinikaartille vielä herkkua tähän loppuun ja Intala täydentää iltaansa. Vasemman jalan siirto, jonka Konsta Raittinen katkaisee. Konsta Raittinen, siinä oli lähellä kopsahtaa. Ottelu päättyy. Tampere United voittaa 0-6. Minä pistän mikrofonin sivuun, alan virittelemään studiokameraa ja Joonas Niemelä lähtee poimimaan Mikko Mäkelää sekä Werneri Uimosta kanssamme jutulle.